tulee, kun ennen oli kaikissa muroissakin yllätyksiä, niin mun mielestä nämä on ollut aina kivoja lapsena, niin ihan silleen hyvä idea. Kannattaa jatkossakin laittaa aina jotain ylläreitä. Joo, ei kai tässähän niin pitäisi tätä tikkariakin jäyhiä. Vielä tikkari viimeisenä siinä. Minä olen näitä ennenkin lutkuttanut. Mutta candykeinejä, mitä ne Amerikassa aina kuuseen ripustaa. Nämä ei ole minulla kerennyt mihinkään kuuseen. On mennyt suuhun heti. Suuhun on mennyt. Nämä on vaan aina niin pirun tiukassa. Ne on tiukkaan pakattu. Kortsut vehkeen päällä aina. No, suojaus ennen kaikkea. Pitää se nyt, ei keppiin tule mitään hyppykuppaa. Noin. Onpas tämä. Maistuu kuin polokka siellä. Kyllä. Näitä se on aika kauan imeskellä. Sellainen minttupolokan maku pitää olla kuitenkin. Vähän semmoinen marianne tavallaan. Kyllä tämäkin semmoinen 4-5 saa. Joo, ei ne ole pahoja ole. Hyvä maun saa sieltä suuhun. Ja pitkään kestää. Että ihan rahansa arvoinen kepukka. Onko tämä nyt se joulupukin keppi vai onko tämä sille muorille tarkoitettu keppi sitten? Tai joulutontulle? Tiedähän tämä. Joo, hyviä oli. Täytyy sanoa, että tässä ei nyt sinällään oikeastaan ollut mitään. Mitä semmoista, mille pitäisi oikeasti kunnolla yökkiä tai niin, muuta. Että nyt oli lähellä tuo Taimaa tai Taiwan juttu, mutta ei, ei se nyt yökkä. Oli aika hyvät nipistämät. Hyvät oli nyt pitkästä aikaa, tuli hyviä arvosanoja, kun oli hyviä tuotteitakin. Niin. No, onhan kai näitä videoita taas kyselty. Joo, on kovasti kyselty, että milloin ne luikku käy taas. Kyllä, no nyt minä kävin. Katsotaan, nyt on vähän tää korona-aika, niin joutuu minäkin olemaan vähän käymättä, kun on noita riskiryhmäläisen kanssa tekemissä, niin joutuu tuo vapaa-aika olemaan vähän enemmän kotona. Mm-hmm. Eiköhän se, kun tästä nämä koronarokotteet tulee enemmän. Joo, ja sitten katsotaan, että kun saan taas lisää tuotteita, mitä tuolla tulee sitten maisteltamaan. Kyllä! Ei mitään, pistäkähän kommenttia ja minä sanon kiitoksia, jos jaksoitte katsoa tätä turhanpäiväistä jutustelua. Anni. No niin, vuoden turhin julkis kiittää. Hei hei! Morjens!